Moro, tervetuloa tähän vlogiin. Tetti oli just loppu, oli taas tosi kivaa. Nyt mä pääsen niinku noin 2 tuntia tietysti niinku ite käyttää InDesignia, niinku mä otin vanhan lähilehden pohjaa ja muokkaan liiten niitä. Se oli tosi kivaa. 3 tuntia mä olin siellä niinku katsellut sitä, miten niitä lehtejä tehdään, ja sitten itse sain kokeilla tehdä sitä lehteä. Tänään 4H-kerho. Olen siellä siis kerhon ohjaajana. Normisti menisin sinne 1:45, mut nyt kun tää tetti kesti tänne 3, mut nyt mä menen sinne vähän myöhässä, mut se ei varmaan haittaa. Iik, mettä. No, freestyle, rap god. Tässä on Tussi. Ja meidän naapurissa asuu Malleen Niuksen Jussi. Mun piti esitellä vaan niinku, että mä syön tähän niinku välipalaan, sit täältä tulee räpkaa. Kerhovlog. Mä pysyn sivus. Tää on välipalan syönti. Hei. Ei hauska. Hei, sä voit nyt mainostaa oman kanavaas. Kaikki menee seuraamaan mun kanavaa. Se on Sipa 2H:lla ja 2A:lla. Mä söin nyt välipalan. Tällä hetkellä tehtävänä on täyttää tätä akvaariota täällä ja laittaa vähän lisää vettä. Eli tällä hetkellä mä nyt täytän tätä vesiämpäriä, mikä sitten viedään tunne ja sitten kaadetaan sinne akvaarioon, joten... Eli nyt on tällä hetkellä täydemmän akvaariota. Eli tää akvaario pitää siis joka viikko siivota. Yleensä sälytetään suunnilleen tän verran semmonen kolmasosa pois vettä. Sitten pitää laittaa sellaisia kaikkea puhdistusaineita sellaista. Ja sitten pitää hakea tuolta vettä ja täyttää se uudestaan. Siinä on akvaarion puhdistus. Se on meidän yksi homma täällä kerhossa. Kananpiirakka valmistumassa tässä taikinan kanaa. Tällaista ja näin. Kananpiirakka valmistuu. Kana. Kana pohjalle ja päälle kastikkeet. Hei! Ja me laitetaan nyt tää kanapiirakkauuni. Kokki. Mitä tapa? Rautrol. Kokkishow osa. Vissi osa viton. Iiro ja Lauri. Te tiskaatte. Ja katsotte, että se piirakka menee sitten pakkaseen. Me ollaan nyt Olavin täällä katsomassa ja siis tämä huudon määrä. Siis tämä huudon määrä. Miten menee Afrikan tähti? Huonosti. Te kolmas. Lopettakaa. Lopettakaa. Nyt loppu. Kerho on nyt ohi. Minä ja Touko lähdemme kotiin. Moi kaikki Laurin vlogin katsojat. Lauri, laitaks vielä? Oikeesti ehkä tyhmintä ikinä, moi. Moi. No niin, tässä näette behind the scenes, kuinka Lauri tekee typerät videonsa. Näin kuvataan vlogi. Ihan by the way, toi varmaan tuleekin video. Kyllä se nyt varmana tulee. Mitä sä hyvät? Da-da-da.